Hiljattain edesmennyt akateemikko ja elokuvaohjaaja Rauni Molberg lahjoitti Voijonmaan opistolle puvuston, jota hyödynnetään näyttelijälinjalla. Voijonmaan näyttelijäopiskelijat hakivat asut ja muun rekvisiitan opettajansa näyttelijä Pauli Porasen johdolla Molbergin kotitalosta Loimaan Orisuolta. Tämä tässä on Rauni Molbergin puvusto. Puvusto sisältää noin 2000 artikkelia ja siihen sisältyy muun muassa paitoja, housuja ja erityisesti takkeja. Vaatteet haettiin näyttelijälinjan kanssa tuolta Loimaan Orisuolta ja nyt ne on tuotu tänne Voijonmaan opiston radiotalon yläkertaan. Itse vastaan puvuston laskennasta, joka on nyt jo tehty, ja siihen on kulunut aikaa noin kuukausi, vähän ylitsekin. Hei Jason, No? onko sulla mitään sellaista, tiedätkö, vanhan ajan mekkoa mulle lainata? Eiköhän tuota löydy. Hyvä. Katsotaan. Eli tässä olisi tällaista. Näytäs. Hei, tää olisi aika siisti. Molbergin tuntemattomassa sotilaassa lehtoa näytellyt Pauli Poranen kysyi puvustoa lainaksi Mollelta. Porasen mielestä puvusto tuo lisää mielekkyyttä näyttelijälinjalaisten opiskeluun. Kyllä sillä on aika suurikin merkitys. On se vähän toista olla oikeissa kamppeissa kuin jossakin, jotka on vähän sinne päin. Ja nythän nämä oppilaat pystyvät olemaan juuri valitsemaan semmoiset henkilön mukaiset vaatteet, että onhan sillä suuri merkitys. Rauni Molberg oli voimakas ohjaaja. Hänellä oli teatteripohja, sen takia hän tiesi paljon näyttelijätyöstä. Hän oli itse ollut näyttelijä parissakin teatterissa ja alun perin näyttelijä. Eli hän oli hyvä näyttelijöiden ohjaaja. Sen lisäksi, että hänellä oli visuaalinen näkemys, tosi hyvä näkemys kuvauspaikoista ja näkemys siitä, mitä pitäisi kunakin historiallisena aikana niin kuin tehdä Suomessa. Tähän kysymään on jeesaamaan monissa tilanteissa. Esimerkiksi kun haettiin näyttelijöitä tähän Erno Paasilinnan nuoruusaikoja novellikokeilmaa, siitä tehtävän TV-sarjaa. Mä olin siinä mukana, kun mä tunsin hyvin Pohjois-Pohjanmaata, Keski-Pohjanmaata, niitä interiöriä ja eksteriöriä. Ja sieltä haettiin näyttelijöitä, siinä mä opin tuntemaan hänet enemmän henkilökohtaisesti. Hän oli aikamoinen huumorimies, Molle siis. Voijonmaan opiskelijat Alisa Salonen ja Johannes Lähdeaho näyttelevät täällä Pohjantähden alla kuvauksissa pariskuntaa. Mä esitän Anna Kivivuorta, mä olen Oton Kivivuoren vaimo. Ja meillä on 4 kohtausta, jossa meillä on ensin nuorina ja sitten myöhemmin vanhoina. Ja Anna pysyy aika lailla koko ajan semmoisena vanhana katkerana akkana suurin piirtein. Ja sitten loppua kohden tulee vähän lämpimämmät suhteet esille. Joo, no mä oon Otto Kivivuori ja mikähän on perus semmonen ärsyttävä suomalaismies. Siitä tulee sitten tää työväenpuolueen puheenjohtaja. Ja sitten mä esitän sitä tosissaan niin kuin nuorena, vanhana ja sitten kuolemaisillaan. Löytyykö nämä teidän rooliasut helposti tuolta Mollen pukuvarastosta? No joo, tää mekko mulla on ollut ihan tuosta harjoituskuvauksista asti, että tää oli tosi hyvä tämmönen, edustaa tätä synkkyyttä Annassa. Ja tää on ihan vahingossa löytyi tuossa eilen. Tämmönen vähän rääsynen, vähän liian iso rikkinäinen paita ja tää huivi tuo sitten vähän väriä siihen, että kun on vielä nuori Anna, niin vähän jotain eloa vielä siinäkin ihmisessä. Ja löytyykö Otolle helposti sopivat vaatteet? No itse asiassa se oli vähän vaikeaa ekaksi, kun ei löytynyt mitään, mikä sopisi tämmöiselle isolle miehelle. Piti vähän etsiä sopivia kenkiä, saappaita ja paitoja ynnä muuta.